Joo, vain se on tässä taukopaikka tämä, kun on tämä liukassa jo kurssin lisäkurssi numero 42 menomatka tuonne nyt meneillään tässä näin, niin pikkusen taukoa pidetään Kukkolan koskella, niin kuin näette kotikatsojat siellä. Että tämmönen tapaus on tällä kertaa tässä. Nyt on just tullut nollaan tuo lämpötila ja tuossa aamulla oli 7.2 oli pahimmillaan tai alamillaan tuo lämpötila ja tälleen. Ihan mukavasti on mennyt. 5 tuntiahan se otti tulla tähän näin ja nyt tässä pikkasen mantariinia naukkailla. Sitten jatketaan matkaa kohti Kiirunaa. Siellähän tämä kontrolli sitten Statoilin huoltamolla, että näin.